Niin, seuraava teema on tosiaan digitalisaatio korkeakouluissa, ja ehkä taustaksi on hyvä todeta se, että kun näistä hallituksen hallitusohjelmasta ja hallitusohjelman kärkihankkeista keskusteltiin ja käytiin lävitse näitä tavoitteita, ja sitten kun hallitus päätöksensä teki, niin toiveissa oli, että me saisimme myöskin ihan kärkihankkeen kautta erikseen rahoitusta tänne digitalisaation korkeakouluissa, mutta nyt se kärki oli sitten siellä peruskoulun puolella, jonne tähän tuli varoja. Ja hyvä niin, että peruskoulua voidaan näiltä osin erityisesti nyt sitten kehittää tällä kierroksella. Mutta teema on tärkeää, siihen satsataan sitten muulla tavalla. Meillä on neljä puheenvuoroa tähän varattu ja keskustelu sen päälle, eli kutsun ensimmäisenä lavalle Aalto-yliopiston tutkimuksesta ja innovaatiosta vastaavan vararehtorin Tuija Pulkkisen, joka on avaruusfysiikan dosentti ja aikaisemmin toiminut myöskin Ilmatieteen laitoksella muun muassa tutkijana. Tervetuloa. Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille. Puhun nyt digitalisaatiosta, se on tietenkin iso asia ja digitalisaatio on kaikkialla. Tämä on nyt McKinseyn kuva siitä, miten digitalisaatio koskettaa sekä sitä, mitä ollaan tekemässä, niin sitä prosessia, prosessien automatisaatiota, erilaisia teknologioita, dataa ja sen analytiikkaa, mutta sitten myöskin koko organisaatiota, koko sitä asiakaspintaa, millä liikutaan, ja sitten aivan yleisesti sitä koko strategiaa ja innovaatioita, miten ollaan viemässä tätä toimintaa eteenpäin. Eli tässä on kyse sellaisesta asiasta, joka on niin kuin hyvin laajakantoinen, hyvin moniulotteinen, ja sitä pitää katsoa hyvin monelta eri kantilta, että saa siitä jonkunnäköistä otetta. Aalto-yliopistossa digitalisaatio, ICT, on yksi meidän isoja painoaloja. Meillä on sillä alueella toimii noin 100 professoria, että älyllistä kapasiteettia on aika paljon. Ja kun näistä noin puolet on tuoreita rekrytointeja ja heistä noin kolmasosa on ulkomailta, niin meillä on myöskin vahva kansainvälinen panostus tälle alueelle. Me tuotetaan tällä hetkellä noin kolmasosa Suomen julkaisuista ja tutkinnoista tällä alueella, eli me ollaan aika iso toimija myöskin kansallisesti, ja siinä mielessä ei tietenkään ole aivan samantekevää, että mitä Aalto-yliopisto tällä alueella tekee. Me ollaan kansainvälisesti erittäin kilpailukykyisiä, meidän rankingit tällä alueella on noussut, viimeinen US News Ranking listasi meidät 83. maailmassa tietotekniikan alalla. Eli taso alkaa myöskin olla siellä kansainvälisessä kärjessä. Meillä on erittäin vahva perusosaaminen tällä alueella just näiden 100 prosessin kautta. Meillä on paljon big dataa, datan käsittelyä, koneoppimista, algoritmeja, ohjelmistoja, tietoturvaa, aivan tätä perus ICT-aluetta. Sitten meillä on se linkki, joka linkkaa sinne sähkötekniikan puolelle, tietoverkot, langattomat teknologiat, materiaalitekniikkaan, mikro- ja nanotekniikkaan, mekatroniikkaan. Ja sitten meillä on paljon tätä ylemmän tason osaamista pelien, grafiikkojen, audio- ja käyttöliittymien osalta. Ja tässä meillä on tietysti hyvänä partnerina pääkaupunkiseudulla Helsingin yliopisto. Meillä on yhteinen tietotekniikan tutkimusinstituutti HEAT, joka ylläpitää yhteistä tohtorikoulua. Ja tätä me markkinoidaan kansainvälisille opiskelijoille erityisesti tämmöisenä houkuttelevana tutkimusympäristönä, jossa on sitten Helsingin yliopisto ja Aalto-yliopisto yhdessä muodostaa varsin merkittävän tutkimus- ja opetuskeskittymän. Mutta sitten tietysti Aalto-yliopisto on hyvin tiiviisti verkottunut myöskin teollisuuteen ja tekee paljon yhteistyötä yritysten kanssa. Ja tämä teollinen internet on meillä nyt noussut sitten ihan keskiöön. Siihen liittyy sitten uusia valmistusmenetelmiä, koko palvelutalouden kehittyminen, joka liittyy sitten meille tämmöiseen palvelumuotoilu- design-kehitykseen. Edelleen peliteollisuus, terveysteknologia on meillä kasvava ala, joka osaltaan liittyy digitalisaation siinä, että useat näistä terveysteknologioista hyödyntää digitaalisuutta tai periaatti perustuu digitaalisuuteen. Ja sitten ihan tämä rakennettu ympäristö, energiatehokkuus, jotka kaikki vaatii erilaisia älykkäitä järjestelmiä toimijakseen ja milläpä muulla ne toimii kuin näillä biteillä.
Ja sitten ehkä semmoinen viimeinen asia, mikä tähän liittyy, niin on se, että meillä toimii erittäin aktiivinen startup-yhteisö, varsinkin meidän Otaniemen kampuksen ympärillä. Tämä on paljolti meillä opiskelijalähtöistä toimintaa, että se ei ole kaikki yliopiston organisoimaa, mutta se tapahtuu siinä yliopisto-opiskelijoiden ja tutkijoiden yhteisössä. Sieltä syntyy näitä startuppeja ja tietysti kun digitaaliteknologia on semmoista, että siihen ei tarvita valtavia pääomia siihen yrityksen aloittamiseen, niin tämä digitalisaatio on ollut erinomainen alusta näille uusille yrityksille lähteä kasvuun, koska pääsee aika nopeasti käyntiin. Me ollaan koottu sitten näitä meidän digiosaajia. Meillä on tätä osaamista on meidänkin yliopistossa niin kuin eri korkeakouluissa hyvin monella puolella. Ja ei ole oikeastaan mahdollista eikä tarkoituksenmukaistakaan koota niitä kaikkia samaan organisaatioon, niin me ollaan tehty tällaisia poikkitieteellisiä ja poikkiorganisatorisia virtuaalisia ympäristöjä. Meillä on tämmöinen digiplatform, joka on erityisesti tutkijoiden yhteisö, kokoaa eri alojen tutkijat yhteen ratkaisemaan tämmöisiä isoja ongelmia, isoja monitieteisiä ongelmia, tekemään yhteisiä tutkimushankkeita esimerkiksi tuonne EU:n horisonttiohjelmiin ja näin. Ja tämä platform, joka järjestää erilaisia tilaisuuksia, tapahtumia, keskustelufoorumeja, seminaareja, niin on sitten myöskin kontaktipinta yliopistosta ulospäin, eli sen kautta yritysten ja yhteiskunnan muiden toimijoiden on helppo tulla sitten Aalto-yliopistoon katsomaan, mitä meillä tällä alueella tehdään. No sitten toinen enemmän tänne soveltavalle puolelle, niin meillä on aloittanut juuri tänä syksynä tämmöinen Aalto Industrial Internet Campus, joka sitten kokoaa enemmän tätä teollisen internetin osaamista, opetusta, innovaatiotoimintaa yhteen erilaisten kysymysten ratkaisemiseksi ja tämän teollisuusyhteistyön tiivistämiseksi. Tässä me tehdään hirveän paljon yhteistyötä yritysten kanssa ja tässä myöskin opiskelijat ja opetus on aivan keskeisessä roolissa. Eli näillä me pyritään nyt sitten verkottamaan sekä meidän omia toimijoita yhteen, että sitten myöskin meidän toimijoita yrityksiin ja julkisiin toimijoihin, kolmannen sektorin toimijoihin, oli ne sitten missä tahansa. Opetuksen puolella tietysti opetus muuttuu ihan peruselementtejä myöten digitalisaation kautta, oppimateriaalit muuttuu digitaalisiksi, erilaisia menetelmiä, klikkereitä sun muuta mahdollistaa tämmöisen osallistavan oppimisen ja erilaiset keskustelufoorumit, niin kuin täälläkin on läsnä, niin ne muuttaa sitä tapaa, millä opitaan. Erilaiset arviointityökalut, ryhmätyöalustat mahdollistaa uusia työtapoja. Ja sitten tietysti opiskelijoiden etenemistä voidaan seurata niin kuin ihan toisella tasolla kuin mitä on voitu tähän asti niin kuin paperiseurannalla tehdä. Mutta sitten meillä on ehkä vähän kunnianhimoisempiakin tavoitteita, että tämä on sitä niinku tavallaan teknologian mahdollistamaa kehitystä, joka ei sinänsä tuo vielä merkittävää murrosta, mutta sitten me haetaan kyllä ihan sellaista myöskin kvalitatiivista muutosta oppimiseen tämmöisen AOLE-ohjelman kautta, joka sitten lähtee siitä, että lähdetään tekemään tämmöisiä enemmän kokeilevia interaktiivisia oppimateriaaleja ja räätälöimään ihan erilaisia sisältöjä henkilökohtaisesti opiskelijoille, tekemään kaikenlaisia visualisaatioita, simulaatiotehtäviä, palautetta ja arviointeja, joka tapahtuu niin kuin hyvin nopealla syklillä. Ja tämän tarkoitus on tietysti tehdä tästä oppimiskokemuksesta ihan uudenlainen, tehdä siitä houkutteleva, tehdä siitä semmoinen, joka houkuttelee yhteistyöhön ja antaa mahdollisuuksia erilaiseen yhteistyöhön sekä niin kuin vieressä istuvien kurssikaverien että ehkä myöskin sitten vaikkapa kansainvälisten partnerien kanssa verkon yli. Ja sitten ylipäänsä kehittää tämmöistä niin kuin näyttöön perustuvaa opetuksen kehittämistä, eli tätä kautta sitten kehittää sitä meidän omaa opetusta niin, että myöskin opettajat saa palautetta siitä, että mikä on houkuttelevaa ja mikä ei. Ja jos viittaan tuohon aikaisempaan
keskusteluun ennen kahvitaukoa, niin tämä on varmaan sellaista, joka on sitten se kilpailuvaltti siinä kansainvälisessä kilpailussa, kun kilpaillaan parhaista kansainvälisistä opiskelijoista. Mutta sitten tässä on niin kuin monta eri asiaa, ja jotta me taklattaisiin nämä kaikki, niin me ollaan perustettu tämmöinen digitalisaatio-ohjelma, jota meillä vetää meidän provosti. Ja siinä on nyt sitten nämä eri elementit, eli tämä oppiminen on yksi asia niistä. Ja tämä lähtee nyt, meillä on oikeastaan kaksi sellaista erilaista toimintamallia. Meillä toisaalta on tämmöinen kokeileva toimintamalli, jota tehdään vähän sellainen oppien ja kokeiluperiaatteella, että aloitetaan pienestä, kehitetään toimivia ratkaisuja eteenpäin. Sitten toinen on enemmän tämmöinen perinteinen malli, jossa sitten kehitetään olemassa olevia järjestelmiä. Mutta tässä on nimenomaan tämä oppiminen on yksi tärkeä osa, miltä näyttää 5 vuoden päästä meidän opetustarjonta ja miltä näyttää luokkahuone vuonna 2021 varmaan hyvin erilaiselta kuin tänään. Tutkimustiedon hallinta on iso asia ja koko se, mitä niin kuin tämä avoin data, avoin tiede ja koko se datan hallinta menee sekä niin kuin fyysisenä järjestelmänä että ennen kaikkea henkisenä järjestelmänä niin, että ihmiset valmistautuisivat siihen, että se tieto on yhä enemmän kaikkien saatavilla. No sitten on tämä ekosysteemi, jossa on sitten yliopistot, meidän partneriyliopistot, muut tutkijat, tutkimustoimijat ja sitten tietysti tämän tutkimusmaailman ulkopuoliset toimijat, yritykset, kunnat, kaupungit ja kolmas sektori. Niin näiden hallinta tämän digitalisaation avulla, miten me pidetään yhteyttä heihin, millaisia foorumeita me luodaan ja miten tämä yhteistyö toimii. Ja sitten ihan kampus sekä fyysisenä elementtinä että virtuaalisena elementtinä, miten se kehittyy. Meillähän on valtava rakennustyömaa menossa Otaniemessä niin, että me sanotaan, että me joudumme ratkomaan näitä ongelmia, mutta me myöskin pääsemme ratkomaan näitä ongelmia ihan joka päivä askel askeleelta eteenpäin. Että tämä on meille myöskin valtava mahdollisuus. Ja sitten on tietysti nämä ihan sovellukset, jotka menee sitten ehkä enemmän tämmöisellä perinteisellä toimintamallilla, niin kaikkien järjestelmien uusiminen, niiden toimiminen ristiin niin, että tiedot syötettäisiin kuhunkin järjestelmään vain kerran ja ylipäänsä, että järjestelmät pystyisivät hyödyntämään muissa järjestelmissä olevia tietoja sujuvasti, niin tämä ei valitettavasti tänä päivänä ole ollenkaan todellisuutta ja se on kuitenkin sitä, joka sitten säästäisi huomattavasti työtä ja parantaisi sitä palvelua, mitä voidaan niin kuin yliopistoyhteisölle tuoda. Mutta tässä oli mun esitys kaikessa lyhykäisyydessään. Mä ajattelin, että tästä varmaan päästään keskustelemaan eteenpäin. Oikein hyvä. Kiitoksia. Ja sitten, niin itse asiassa voisin pyytää sinua vielä paikallisiin hetkeksi. Joo. Jatketaan sitten Jaakko Kurhilaan. Elikkä Jaakosta sen verran, että hän on siis Helsingin yliopiston avoimen yliopiston johtaja tällä hetkellä, mutta tausta on tietojenkäsittelytieteen laitoksella. Ja siellä opintoesimiehenä olet opetusteknologiaa tutkinut myöskin ja opettanut. Ja opetuksen ja oppimisen kanssa on enemmänkin tekemisissä. Tervetuloa. Kiitoksia. Oikein mukava olla puhumassa tänään täällä teille. Mun perspektiivi on ehkä vähän toisenlainen tähän asiaan, mutta mä puhun tänään vain opetukseen liittyvästä digitalisaatiosta. Ja mä en ole teknologiauskovainen, mutta mä en ole myöskään teknologia-allergikko, mutta se olennainen pointti tänään on se, että digitalisaatio on. Se täytyy hyväksyä ja se vaikuttaa opetukseen ja oppimisympäristöihin. Ja jos me emme hyväksy sitä kauttaaltaan opetuksessa tai oppimisympäristössä, niin meille tulee ongelmia. Ja mitä mä tarkoitan digitalisaatiolla? Se on teknologisten mahdollisuuksien maailman kasvu.
Se, että onko se lineaarinen, onko se kulmakerroin tollainen, niin se ei ole relevanttia. Se voi olla eksponentiaalista, se voi olla S-käyrä, joka on tasottumassa, mutta joka tapauksessa sitä kasvua on ja paljon. Ja nyt kun me ollaan varmaan melkein kaikki ollaan niin sanotusti koulutusbisneksessä, ja tämä tarkoittaa nyt siitä ihmisten oppimista. Ja ihmisten oppimisessa ei oikeastaan tapahtunut mitään muutoksia. Se digitalisaatio ei sinänsä vaikuta siihen. Ja sen takia sellaiset opettajat, jotka ajattelee, että minä opetan tämän sillä tavoin samalla luentomateriaalilla kuin 70-luvulla, niin hän on oikeastaan oikeassa. Eikä se, sekään ei olisi sinänsä siis ongelma. Mutta nyt tämä toimintakulttuurimuutos, mikä on tapahtunut ja tapahtuu koko ajan, eli entiset teknologia-allergikotkin hipelöi Facebookia älypuhelimella oikein sujuvasti ja viihtyvät hyvin. Ja tämä aiheuttaa nyt ongelmia, että jos toimintakulttuurin ja sitten sen opetuksen välinen kuilu repee liian isoksi, niin me ollaan ongelmissa. Ja tämä on nyt se, mikä täytyy ratkaista. Ja koska me ollaan nyt, tai te olette korkeakoulujen johtoa, niin tämä tietenkin pitää ajatella tämä digitalisaatio nyt johtamisongelmana. Ja tämä liittyy nyt opetuksessa siihen, että mä näen merkkejä siitä ja mä oon hyvin huolissani jo siitä, että opetus, vaikka meillä on keihäänkärkiä ja hienoja asioita tehdään Aalto-yliopistossa, niin kuin tuossa äskenkin kuullaan, niin hyvin paljon meillä on sellaista opetusta, mikä oikeasti on sen toimintakulttuurin näkökulmasta nyt jo hyvin epärelevanttia puuhastelua. Ja ainoa ratkaisu, mikä tähän tulee, tämä on nyt mun pääpointti, ja tätä mä vähän jatkan sitten tarkemmin, niin pääpointti on tämä, että meidän täytyy saada joka ikinen opetustapahtuma, joka ikinen opettaja päivästä toiseen miettimään sitä, että onko tämä relevanttia vai ei sen opiskelijan kannalta. Siis opiskelijakeskiöön, mitä, jos se opiskelija kyseenalaistaa, että onko tämä nyt aivan järkevää puuhastelua, niin siinä opettajalla, joka ikisellä opettajalla täytyy olla valmiina ajateltuna se, että minkä takia tämä on relevanttia, eikä vain järjetöntä puuhastelua. Ja tämä on tehtävä niin kuin selväksi jokaiselle opettajalle joka ikinen päivä, että näin se menee. Eli se ei ole opiskelijoiden syy, jos he kyseenalaistavat. Ja he ovat ihan oikeassa kyseenalaistaessaan, koska toimintakulttuuri myös meidän, jotka luennoimme tiistaina 10-12, koska 70-luvulla tehtiin niin, niin meidänkin elämässä tämä digitalisaatio on tärkeää ja meidän elämässä sillä digitalisaatiolla on se relevanssi. Ja minkä takia tämä on nyt niin tärkeää meille, on se, että meillä on vastassa voimia, jotka on hankaloittamassa tätä perinteisiin takertumista ja sitä sisäänrakennettua konservatiivisuutta, mikä yliopistoissa helposti on. Eli globaali kilpailu. Mä otan nyt esimerkiksi tällaisen MOOC-toimijan kuin Udacity, jolla on tällainen konsepti kuin nanodegree. Ja tarkennetaan tähän, eli he tarjoavat tällaisia niin kuin ikään kuin mikrotutkintoja. Ja yksi tällainen on full stack web developer. Ja mitä tämä full stack tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ihan raudasta käyttöjärjestelmään, tietokantaratkaisuihin ja muihin pitää osata käyttöliittymään ja bisnesmalleihin saakka pitää osata se koko stack. Ja tällaisilla ihmisillä on hirveästi kysyntää. Mutta hirmu harvassa yliopistollisessa koulutusammassa pystytään tämän tyyppistä näkökulmaa tarjoamaan. Osittain sen takia, että moni opettaja ei ollut päivääkään oikeissa töissä, vaan kaikki tekee esoteerista detaljipuuhastelua, joiden pitäisi mystisesti sitten muokkautua sen opiskelijan päässä sitten itsenäisesti jonkunnäköiseksi relevantiksi full stackiksi. Eikä edes välttämättä siinä vaiheessa se ei ole mahdollista, koska koko sitä stackia ei tarjota. Toinen asia, minkä he lupaavat, on tämä, että täysin omaehtoisen aikataulun voi työskennellä täysin omaehtoisen aikataulun puitteissa. Ja tämä on tärkeää. Ainakin pääkaupunkiseudulla jokainen opiskelija on käytännössä enemmän tai vähemmän toisaikainen opiskelija. Ja
ja töissä. Ja sen lisäksi haluaa vielä, kun saa halvat lennot, niin menee sitten notkumaan Berliinin keskellä viikkoa. Että vaan niin kuin tätä joustavuutta tarvitaan. Se on ainoa sellainen asia, mikä mahdollistaa sen, että eletään elämää ja tehdään niitä opintojakin. Ja sitten tämä on maksullista, mutta tässä ei ehkä näy sinne taakse, mutta siinä lukee, että yhden viikon jälkeen se maksu vasta alkaa, että saa viikon kokeilla. Eli he uskovat tähän tuotteeseen niin vahvasti, että tervetuloa kokeilemaan ja katsomaan, ja vasta sitten se lähtee liikkeelle se maksu. Ja nyt jos tästä vielä pari pikkuasiaa katsotaan. Toinen on tämä, että siellä on oikeita projekteja. Luvataan 24 tunnissa tämmöinen koodikatselmointi, eli just sitä, mitä he oikeastikin joutuvat sitten tekemään. Ja toinen asia, työelämärelevanssi. Nanodegreet on luotu Piilaaksona huippufirmojen kanssa, ja juuri tämä Nanodegree-ohjelma on nyt sitten AT&T, Google, GitHub ja Amazon Web Services. AT&T:hän on nyt tietenkin Sonera, sitä ei, se ei ole ehkä sellaista niin sanottua reunaa, mutta tämä Google, GitHub ja AWS on. Eli tavallaan haetaan tämän tyyppisiä kumppanuuksia. Ja tässä siis kaikki, mulla ei ole mitään tekemistä tämän Udacityn kanssa, enkä ole niin kuin oikeasti innoissaan näistä. En ole mennyt maksamaan sinne ja osallistumaan ja hakemaan niin kuin sitä relevanttia osaamista, vaan se, mikä tässä on kiinnostavaa, on se, että ne on lähtenyt rakentamaan tämän koko kentän sillä mielellä, että tämän täytyy olla, joka ikinen aspekti täytyy olla relevanttia sille opiskelijalle. Koska tämä kilpailu on globaalia, niin se on myös hyvin näkyvää ja hyvin avointa. Tämä Udacity nyt on vain yksi toimija, mutta tätä kentällä liikkuu todella paljon, koska kentällä liikkuu tosi paljon rahaa. Niin siinä liikkuu myös paljon toimijoita, jotka yrittää innovoida. Mutta tämä niin kun avoin kilpailu näkyy esimerkiksi sellaisessa, että Open University Briteissä on menettänyt muutamassa vuodessa ison osan tutkinto-opiskelijoista, maksavia tutkinto-opiskelijoita. Ja ne on joutunut nyt juuri viime kuussa päättivät sulkea 9 tämmöisestä aluekeskuksesta 9 päättivät sulkea. Mutta samaan aikaan he ovat itse laittaneet pystyyn 2,5 vuotta sitten tämmöisen FutureLearn MOOC-konsortion. Sijoittivat siihen 10 miljoonaa ja sillä mielellä, että se kannibalisoi heidän omaa tätä ydinbisnestä, eli tätä OpenUK-bisnestä. Ja tämä FutureLearn on tämmöinen MOOC-konsortio ja 2 vuodessa ne on saanut opiskelijoita 2,5 miljoonaa. Nämä on niin tavallaan aitoja opiskelijoita, mutta pointti on se, että nämä ei ole niin kuin vertailukelpoisia. Siis ne on maksavia tutkinto-opiskelijoita, mutta nämä 2,5 miljoonaa on ilmaiseksi tai lähes ilmaiseksi osallistuneet näihin niin kuin avoimiin verkkokursseihin osallistujia. Mutta tämä vain kuvastaa sitä, että koulutustarve ei ole vähenemässä. Toi 2,5 miljoonaa näyttää sen kiistatta, mutta se tavallaan se markkina- ja ansaintalogiikka, vähän sama kuin mikä on musiikkibisneksessä ja sanomalehtibisneksessä ja muussa on murtumassa, niin samalla tavalla merkkejä siitä on ihmisten käyttäytymisessä. Se, että miten siihen reagoidaan, niin se on sitten se toinen kysymys ja siihen täytyy vastata sitten erikseen. Mutta sitten tämän avoimen ja globaalin kilpailun lisäksi on vielä sitten sellainen. Nämä aikaisemmat on nyt faktaa, perustuu faktoihin, ne on käynnissä ja niin edelleen. Ja tuo Udacity esimerkiksi, niillä on nyt 9000 opiskelijaa tai rapia, että se on muuttunut jo kassavirraltaan positiiviseksi. Eli siis nämä ei ole nyt enää niin kuin pelkkää hypeä, nämä MOOC-toimijat. Mutta ne on faktaa ja ne on jo käynnissä, se on jo tapahtunut. Mutta sitten on yksi tällainen asia, minkä takia mä herään aina kylmässä hiässä joka aamu, koska tämä pelottaa mua erityisen paljon. LinkedIn, teistäkin suurin osa on varmaan siellä, tiedätte, että sinne ihmiset laittaa omia CV:itä ja työhistoria, koulutushistoria. Valtava datamäärä vapaaehtoisesti koko maailma täyttää sitä. Ne osti semmoisen pienen verkkokurssitoimittajan kuin linda.com 1,5 miljardilla viime huhtikuussa. Ja tämä ei ole vielä konkretisoitunut kovinkaan paljon, mutta voi spekuloida
sillä, että kun tämmöinen opetustoimija yhdistyy tämän tyyppiseen uratoimijaan tai CV-palveluun, niin kuin LinkedIn, niin voisi kuvitella, että ennemmin tai myöhemmin he voivat käyttää sitä big dataa sillä tavoin, että he voivat kertoa, että jos sinä haluat startup-yrittäjäksi, niin ei ainakaan kannata mennä tohon korkeakouluun, vaan korkeintaan tuonne, mutta ehkä mieluummin otat jonkun lyhyt kurssin ja datan perusteella voimme näyttää, että tämä on relevantimpaa puuhastelua kuin se, että sä menit 5 vuoden tutkinto-opintoihin ja teet siellä sitten mitä sattuu olemaan tarjolla. Eli tämä on niin kuin, että jos tässä tämä relevanssi tavallaan jää lunastamatta ja sitä ruvetaan eksplikoimaan jossain LinkedInin kaltaisessa toiminnassa, että kerrotaan, että mitä kannattaa tehdä, mitä ei kannata tehdä, niin silloin sen relevanssin perustelu, se, että me sanoisimme eri yliopistoissa tai korkeakouluissa, että kannattaa tulla meille, niin meillä on aika ohkaiset argumentit siihen, että miksi kannattaa tulla. No, jottei tämä menisi ihan niin kuin kauhukuvien kauhuskenaarioiden maalailuksi, niin pikkusen ratkaisuita siihen, että mitä mä näen, että mitä tässä nyt sit pitäisi tehdä. Eli miten se relevanssi kerrotaan jokaiselle opiskelijalle joka päivä. Ja se, mikä on ensimmäinen asia, mikä pitää tehdä, on tämä, että opetusta pitää tehdä näkyvämmäksi. Se, että ihmiset on tottunut tämmöiseen niin kuin free-to-play-konseptiin, että on pakko päästä jo näkemään, että mitä se on syönyt, mitä ne kurssit on syönyt, mitä se puuhastelu on syönyt, mitä se korkeakoulututkinto on syönyt. Se pitää tehdä selvästi näkyvämmäksi, koska se nostaa automaattisesti laatua. Kukaan ei viitti tunaroida. Luokkahuoneessa kuka tahansa voi tunaroida yksinään, koska se ei paljastu. Silloin opiskelijat äänestää vain jaloillaan, mutta jos se tehdään näkyväksi, niin silloin se nostaa väkisin laatua. Ja sitä pitää totta kai johtaa hyvin, että ihmiset tietää, mitä tekee. Ja sitä kautta se tulee arvostetummaksi. Eli ei pelkkä tutkimus, vaan tämä opetus täytyy ymmärtää ihan ydinbisneksenä. Ja sitä pitää nimenomaan tehdä päivästä toiseen. Siis joka ikinen päivä. Mutta nyt olisi epäreilua sanoa tai asettaa vaatimuksia vaan opettajille ja opetukselle. Kyllä tässä on toinen puoli, on tämä opiskelijanäkökulma. Opiskelijat saattaa olla liian konservatiivisia, on sillä tavalla, että jää, nyt se pyytää meitä googlaamaan, miksei se vaan kerro meille, että miten se menee. Niin ja tämmöistä niin kuin aktivointia saatetaan kammoksua. Mutta se oli mun mielestä oikein hyvä, minkä Vaasan yliopiston ylioppilaskunta oli laittanut avoimessa kirjassa, että kyllä he ovat valmiita tekemään. Mutta tämä lupaus, kyllä me olemme valmiita tekemään opiskelijoina, niin tämä tarkoittaa sitä, että se puuhastelu täytyy olla mielekästä. Se täytyy tehdä näkyväksi se, että heillä oppiminen edistyy ja heiltä vaaditaan tekoja. Ja jos he eivät tee, niin se ei riitä, että mennään tenttiin ja toivotaan, että pääsinköhän mä läpi. Vaan nyt se pitää, niin kun, siitä pitää jäädä näkyviä jälkiä siitä opiskeluprosessista niin, että opiskelija itsekin tietää, mihin suuntaan hän on kehittymässä. Ja koska meillä on vielä nämä niin kun, puitteet, jonka takia meillä on paljon etumyöntiasemaa näihin maailman MOOC-toimijoihin. He ovat ketteriä, mutta meillä on tätä historiaa, meillä on näitä rakenteita, meillä on sitä tieteen tekemistä, tutkimusta, meillä on yritysyhteistyötä, kaiken näköistä. Meillä on vielä, niin kuin, vielä olemassa. Nämä vaan täytyy saada nyt käännettyä hyödyksi sillä tavalla, että opiskelijatkin pääsee aktiivisesti osallistumaan, aktiivisesti jatkuvasti ottamaan osaa tähän. Ja se opiskeluaika on vielä sellaista, että siinä voi vielä ottaa järjettömiä riskejäkin. Siis siinä vaiheessa opiskelijoilta ei mene talot ja perheet alta, jos heidän tavallaan bisneksensä epäonnistuu. Eli tämä vaatii vain niin kuin radikaalia uudelleen ajattelua. Koska tähän liittyy se, että liian paljon ajatellaan niin, että yksi opettaja laitetaan tekemään yksi kurssi, niin kuin hän on aina tehnyt, tai annetaan täysin vapaat kädet. Tässä pitää niin kuin jonkun verran luopua nyt siitä akateemisesta vapaudesta opettajien suhteen. Eli alkaa olla vahvoja merkkejä jo siitä, että
tehdään sellaisia siis rakennetaan sellaisia merkittäviä oppimiskokemuksia, mitkä vaatii eriytynyttä osaamista. Se ei riitä, että yksi opettaja tekee parhaansa, vaan tarvitaan tiimejä, jotka tuottaa eri asioita siihen oppimiskokemukseen. Hyvin erilaisia teknologioita ja hyvin erilaista pedagogiikkaa, skaalautuvaa pedagogiikkaa esimerkiksi. Ja koska nämä on sitten tietenkin aika kalliita, niin siinä täytyy luoda uudenlaisia konsortioita. Ja nythän Suomessakin ja muutama viikko sitten 16.11. julkaistiin tällainen Sitran, Helsingin yliopiston, Lappeenrannan teknisen yliopiston ja sitten mukana vielä taideyliopisto ja metropolia, niin tämän tyyppinen ilmastonmuutoksen ikään kuin poikkitieteellinen tai monitieteinen avoin verkkomateriaali, mistä voi sitten räätälöidä erilaisia kursseja. Eli Suomessakin ollaan liikkumassa siihen suuntaan. Ja nämä ei aina välttämättä vaadi sitä miljoonaa. Esimerkiksi se koodiaapinen, jolla täydennyskoulutetaan opettajia ohjelmoinnin opettajiksi, on tehty aika pitkälti talkoovoimin. Ja se on juuri päättynyt ja erittäin hyvät tulokset siinä. Mutta tarvitaan uudenlaista ajattelua, jotta se relevanssi voidaan lunastaa joka päivä uudestaan ja uudestaan. Kiitoksia. Kiitos Jaakko näkemyksellisestä puheenvuorosta. Seuraavana sitten pyydän lavalle Liisa Keltikangas-Järvisen, joka professori Järvinen on toiminut vuodesta 1992 Helsingin yliopistossa psykologian professorina, ja hän johtaa persoonallisuuspsykologian alaan kuuluvaa Personality and Wellbeing-tutkimusryhmää. Hänet on valittu vuoden professoriksi, hänet on palkittu tietokirjailijapalkinnolla, ja hän on saanut myöskin Laura Jäntin palkinnon vuonna 2011. Ja lisäksi Liisa Keltikangas-Järvinen on Suomalaisen tiedeakatemian jäsen. Tervetuloa. Arvoisat kuulijat, oikeastaan jatkan tästä, mitä edellinen puhuja sanoi, mutta en eteenpäin, vähän taaksepäin, sinne ruohonjuuritasolle. Ja nyt mä rajoitan tämän ihan pelkästään tämän puheeni oppimiseen, opettamiseen kouluun, sekä peruskouluun että yliopistoon, eli siihen, mistä me olemme nyt puhuneet opetusministeriön kärkihankkeena, että annetaanko se digitalisointiin yliopiston opetukseen vai annetaanko se sitten tämä raha peruskouluun. No nyt ensimmäiseksi lähden siitä, en aio kertoa omasta tietokoneen käyttämisestäni, koska se olisi 2 minuutin esitys, se olisi niin lyhyt, että siinä olisi paljon jakamista teille. Mutta lähden nyt tällaisesta taustasta. Uskalsin sanoa tuossa, että minä puhun tietämättömyyden antamalla varmuudella ja tarkoitan sitä, että tutkijahan aina puhuu siitä, mitä hän on itse tutkinut. Ja nyt minä en ole tutkinut näitä asioita. Ja sen takia minä en juuri näistä nimenomaisista asioista tiedä mitään. Kyllä minä aivoista tiedän aika paljon ja oppimisestakin, mutta en juuri siitä, kuinka tietotekniikka vaikuttaa, kuinka sitä käytetään koulussa hyväksi ja kuinka se vaikuttaa oppimiseen. Miksi minä olen tässä? En minä ole tänne työntänyt, minua on tänne pyydetty. Ja taustani on se, että olin kongressissa toukokuussa ja harhauduin ihan kokonaan pois omasta aiheestani ja lähdin kuuntelemaan sellaisia sessioita, missä puhuttiin tietotekniikan ja oppimisen välisestä yhteydestä. Ja minulle aukeni kokonaan uudenlainen maailma, koska tajusin, kuinka debatoitu, kiistelty, väitelty aihe se oli. Kun suomalaisesta vinkkelistä olin tottunut enemmän semmoiseen tietotekniikkahypeen, kuinka se innovaatioita ratkaisee kaiken, sinne vaan rahaa, kaikki onnistuu, niin ensimmäistä kertaa ja jäin, niin kun sitten istuin, kun kerta kaikkiaan näkötetty siellä paikallani ja kuuntelin nämä kuviot, kunnes tulin sitten, kuulin semmoisenkin esityksen, jossa otettiin Suomi esimerkiksi, että maa, joka on tuottanut tällaisia PISA-tuloksia ja kaikkea muuta, minkä takia siellä on tämmöinen hurma muuttaa kaikki ja lähteä tuomaan tällaista uutta, millä sitten ei välttämättä ole tutkimuspohjaa. Tämä ei tarkoita minkäänlaista kannanottoa tietotekniikkaa kohtaan, vaan yksin kerron vähän myöhemmin sitten, mitä se tarkoittaa. Mutta nyt sanoin, että minä itse olen tietämätön, mutta tässä on sitten tietäväisiä ihmisiä, joihinka minä tässä viittaan.
Ja tässä on kolme tämmöistä laajaa konsortiota tämän taustalla ja kaksi laajaa meta-analyysiä ja tämmöistä katsausta. Ja ne on tässä nyt sitten mainittu. Ja nämä konsortiot tulevat Kalifornian eräs yliopisto, Kanadasta yksi yliopisto ja Hollannista. Ja minä vain toistan, mitä he kertovat. Mikä tässä on se kysymys? Kysymys ei ole se, että tietotekniikkaa ei voisi käyttää, vaan se peruskysymys on tämä keskustelu, että tietotekniikka puheen kylkiäisenä on tullut oppimisesta sellainen käsitys, joka ei vastaa tutkimustietoa. Mä toistan sen vielä uudestaan. Tietotekniikan kylkiäisenä on tullut sellainen käsitys oppimisesta, joka ei vastaa tutkimustuloksia, eikä vastustus tietotekniikkaa kohtaan. Siis, ja kun te nyt ajattelette, miten se keskustelu kulkee, niin sehän kulkee näin, että meillä on hienoa tietotekniikkaa, siis meidän pitää muuttaa opetusta. Näinhän se menee. Eikä niin, että me olemme tutkimuksen kautta löytäneet hyviä opetusmetodeita, kuinka me otamme tietotekniikan käyttöön, niin että me otamme mahdollisimman hienosti, voimme tehostaa sitä opetusta, oppimista ja parhaalla tavalla käyttää tietotekniikkaa. Kaikki mielipidekirjoitukset yleisosastossa, niin nehän kulkevat aina niin, että kun me olemme keksineet tietotekniikan, niin sitten meidän täytyy keksiä uusi opetus, joka sopii tietotekniikkaan, eikä niin, että tietotekniikka sopii opetukseen. Ja me olemme menneet jopa niin pitkälle, että me olemme keksineet uusia ominaisuuksia ihmisille. Uusia ominaisuuksia ihmisten aivoille, että he sopisivat paremmin siihen tietotekniikkaan. Tämä on nyt se näkökulma, mitä haluan tässä korostaa. Ja vielä minä muistutan, että en ole tämän alan ihminen, minulla ei ole mitään tunteita tietotekniikkaa kohtaan. Käytän sitä joka päivä, aamusta iltaan, tarvitsen sitä. Mutta tämä on se näkökulma, jota meidän tarvitsisi enemmän pohtia. Ja siis se uusi käsitys oppimisesta, niin se ei perustu tutkimukseen. Siitä otan esimerkiksi väitteen, että meillä on uusi diginatiivi sukupolvi. Kuitenkin tässä kerrottiin asioita, kuinka hienosti Aalto-yliopistossa tehdään. No ei ne olleet diginatiivi sukupolvi, ne oli ihan vanhan peruskoulun tai kansakoulun käyneet, nyt he tekevät hienoja asioita sitten tietokoneella. Että me tarvitse tämmöistä, eikä tämmöistä ole olemassa. Ja tutkimustiedon vastainen, siis tämä ei perustu tämä väite tutkimukseen. Ja mikä on tutkimustiedon vastainen väite, on se, että on olemassa monitoimijoita. Tämä multitasking, tämä ajattelu. Tämä on vastoin sitä, mitä me tiedämme aivoista ja aivojen toiminnasta. Ja kolmas tämmöinen kyseenalainen väite on se, että tämmöinen problem-based learning on kaikessa parempi kuin vanhanaikainen opetus. Ne on nämä kolme asiaa, mitkä nämä viisaat miehet, jotka äsken tuossa aikaisemmin mainitsin, ovat nostaneet esille ja joita minä sitten haltioituneena kuuntelin. Ja näin, eli siis se kulkee, ajatus kulkee tekniikasta opetukseen, opetusmetodeja tulee muuttaa, eikä niin, että tutkimus on osoittanut näin, ja nyt meidän täytyy löytää sitten tämmöinen järkevä vuorovaikutus tekniikan ja olemassa olevan tutkimustiedon välillä. Seuraava tämmöinen kritiikki on, että tämä sama keskustelu käydään riippumatta opiskelun tasosta. Ja huomasin, että niinpä, omalla kampuksellani on erittäin todella hieno opetuslaboratorio, jossa on kaikki kohdallaan, siis opiskelijoille, korkeakouluopiskelijoille. Mutta sama laboratorio esikoululaisille ja sama laboratorio niille, jotka aloittavat. Siis ihan sama systeemi, että riittävästi tässä keskustelussa ei tehdä eroa, minkälaiset on perustiedot ja missä opiskeluvaiheessa me olemme. No tämän otin, koska moraalinen paniikki tarkoittaa sitä, että tieteellisen keskustelun sijasta vaiennetaan vastustajat aiheuttamalla heissä moraalinen paniikki. Ja tässä on hyvin paljon tämmöistä keskustelua. Kun me luemme noita kirjoituksia yleisöosastosta, niin ainahan siinä on sillä tavalla, että se, joka yhtään herättää kritiikkiä tietotekniikkaa kohtaan, hän ei ymmärrä innovaatioita, hän ei ymmärrä yhteiskunnan fundamentaalista muutosta, hän on kehityksen vastustaja. Tätä kutsutaan psykologiassa moraaliseksi paniikiksi. Herätetään niin kuin semmoinen ajatus, että minä vastustan edistystä, minä vastustan kehitystä.
Niin sanoin tuossa, että nämä kolme, luettelin äsken kolme asiaa, mitkä pyörivät hyvin tämmöisinä keskeisinä tässä oppimiskeskustelussa ja joilla ei ole tutkimuksen tuomaa pohjaa. Ja ensimmäinen väite on tämä, että meillä olisi tullut diginatiivi sukupolvi. Mehän jatkuvasti näemme tämän joka paikassa. Ja lähdin sitten ihan todella tutkimaan, lukemaan niitä, mihinkä se viittaa, ja kuinka täytyy hyvin pitkälle mennä ennen kuin löytyi se, missä tämä käsite on lanseerattu ensimmäisen kerran. Ja se perustuu observaatioon. Se tutkija, joka lanseerasi tämä diginatiivi sukupolvi, niin hän katseli lapsia ympärillä ja näki, kun ne räpläsi tällä tavalla ja teki johtopäätöksen, niiden aivot oli muuttunut. Ja kuitenkin aivotutkimus osoittaa ensinnäkin sen, että aivojen muutos on hirveän hidasta. Siis semmoista aivojen muutosta ei ollut tapahtunut. Ja sitten toisaalta, kun mentiin tätä diginatiivia sukupolvea tutkimaan, niin he olivat vain hirvittävän tottuneita käyttämään, mutta heillä ei ollut yhtään sen parempaa ja syvempää ymmärrystä siihen tietokoneeseen ja kaikkeen siihen 4-5-vuotiailla. Mitä? Se oli vähän sama asia, niin kuin edellinen sukupolvi ei osannut käyttää polkupyörää, kun niitä ei ollut, ja toinen osasi. Se on tälle uudelle sukupolvelle, niin kuin meidän aikana me räplättiin kirjoja ja luettiin niitä, mutta siis tottumus, huomattavasti parempi tottumus kuin edellisellä sukupolvella, mutta ei niin, että meillä olisi todella syntynyt semmoinen sukupolvi, joka ei opi enää. Nyt mä tuun taas siihen, että meillä on ratkaisevasti harjaantuneempi sukupolvi, mutta ei sellainen sukupolvi, jonka aivot ovat rakentuneet niin, että he tarvitsevat uudet ja toisenlaiset opetusmenetelmät oppiakseen. Tämä on niin kuin se ajatus siinä. Ja sitten toinen harha, mikä tässä näissä tutkimuksissa on, niin niissä ovat aina yliedustettuina olleet paljon tietokonepelejä pelanneet lapset, joilla on hirveän suuri valmius ja innostus käyttää tietotekniikkaa, mutta tätä ei voi yleistää, sitä tietoa, mitä sieltä saadaan. Sitä ei voi yleistää koko ikäluokkaan eikä koko väestöön. No sitten tämä monitoimija. Ja jos se edellinen oli niin, että väitteelle ei ole tieteellistä pohjaa, tutkimusevidenssiä, niin tämä toinen väite on se, että tieteellä on vasta kontraevidenssi tälle väitteelle. Ihmisaivot ovat nimittäin rakentuneet niin, että ne voivat suorittaa kerralla vain yhtä ainoaa tiedon prosessointia vaativaa tehtävää. Toisen asian täytyy olla automatisoitu. Ihminen voi puhua, miettiä ja kävellä yhtä aikaa, mutta sekin on joskus hankala. Astuu ojaan, kun on oikein mietteissänsä. Mutta siis yhtä ainoaa asiaa, mikä vaatii kunnollista pitkäkestoiseen muistiin säilöttyjä asioita ja niiden prosessia kerrallaan. Mutta ihmisen aivoilla on kyllä sellainen ominaisuus, että ihminen pystyy hirveän nopeasti siirtymään asiasta toiseen. Tavattoman nopeasti, yhdestä tiedon prosessoinnin tyypistä toiseen. Mutta se keskeyttää aina sen, mitä ihminen on aikaisemmin tekemässä. Jolloin me tullaan sitten siihen, että mikä on semmoisen laboratorion tehokkuus oppia, jossa kuunnellaan opettajia, tehdään jotakin, tehdään muistiinpanoja, pistetään viestejä seinälle, luetaan viestejä, vastataan niihin, koska se koko ajan, se aina keskeyttää sen edellisen asian. Ja ihminen pystyy tekemään, väitetään joskus, että naiset vielä enemmän, se on varmaan turha väite, mutta näin sanotaan, hirveän monta asiaa yhtä aikaa, mutta ei oppimista eikä uutta tuottavaa innovaatiota, vaan niin kuin tämmöisiä valmiita asioita. Ja silloinkaan hän ei tee niitä yhtä aikaa, vaan hyppelehtii hyvin nopeasti asiasta toiseen. Ja tämä on siis aivojen antama rajoitus. Tästä esimerkiksi oli erinomainen pari viikkoa sitten meidän omalla, tällä hetkellä THL:n tutkija Minna Huotilaisen haastattelu, jossa hän korosti juuri sitä, että tämä on niin kuin virheellinen käsitys, että aivot ovat edelleenkin samanlaiset, mitä ne oli ajat sitten, että ihminen hirveän nopeasti siirtyy asiasta toiseen, mutta ei pysty tekemään useampaa informaatioprosessointia vaativaa asiaa yhtä aikaa, vaan yhtä asiaa ja sitten automatisoituja asioita sen lisäksi. No sitten mitä muuta sitten on tekniikkaan perustuva opetus, sen on todettu lisäävän viihtyvyyttä. Totta kai, kun se on niin kuin tuttua ja se on mukavaa, niin se lisää viihtyvyyttä.
mutta ei oppimista. Nyt tietenkin tämä täytyy sanoa se, että totta kai se voi lisätä viihtyvyyttä ja oppimista, kun se on otettu oikealla tavalla käyttöön, tietenkin. Mutta pelkästään se, että lähdetään siitä, että kun oppilaat mielellään tekevät tämmöistä ja tämmöistä, niin otetaan se sitten niin kuin käyttämisen niin kuin pohjaksi. Niin näissä tutkimuksissa on hämmästyttävän usein ollut pohjana, siis endpointtina tämä viihtyvyys. Ja sitä se lisää. Mutta se on hämmästyttävää, kuinka huonosti oppimistulokset ja viihtyvyys korreloivat. Ja tätä me emme välttämättä osaa aina ottaa huomioon. Esimerkiksi tuli mieleeni tutkimus, jossa kysyttiin viihtyvyyttä opiskeluaikana ja sitten myöhemmin viihtyvyyttä opinnoissa siltä kannalta, kuinka paljon hyötyä oli, niin se oli negatiivinen korrelaatio. Et mitä niin kuin epäviihtyisempää oli opiskelijana, kun piti tehdä töitä ja kun oli kauhean vaativaa, niin sitä enemmän sitä arvosti 10 vuoden kuluttua. Että nämä asiat on aika monimutkaisia. Tämä oli vähän sama asia, niin kuin meillä on työpsykologiassahan, meillä on hirveän usein tämmöisen työviihtyvyys on tämmöisen niin kuin endpointtina työpaikan tämmöisen niin kuin hyvinvoinnin, minkä tahansa tutkimuksen. Ja tietysti hyvinvoinnin endpointti se voikin olla, mutta se ei ole tehokkuuden endpointti. Koska tästä tehdään sitten semmoinen naivi johtopäätös, että kun ihminen viihtyy, hän työskentelee sitten aivan hirveästi ja kauhean innostuneena. Ei se niin ole. En ollenkaan. Et ensinnäkin hostili-ihminen voi työskennellä aivan loistavasti, mutta hän ei ole koskaan tyytyväinen. Ei esimiehensä eikä työpaikkaansa, mutta hän voi olla aivan upea työntekijä, eikä halua lähteä missään tapauksessa työpaikasta pois, vaikka ei voi sietää siellä ketään. Työviihtyvyystutkimusten mukaan. Ja samaten meillä on ihmisiä tietenkin, jotka viihtyvät työpaikassaan loistavasti, mutta eivät saa mitään aikaa. Ja sitä paremmin viihtyvät, mitä vähemmän täytyy tehdä työtä. Jolloin työviihtyvyys ei ole hirveän hyvä ei koulumaailmassa eikä muuallakaan, että se on indeksien joukossa, mutta ei kovin paljon puhuva. No sitten on hyvin mielenkiintoinen tällainen, joka on nostettu nyt viime aikoina esille, myöskin oppimaan oppiminen. Tämähän oli, kun meillä on aina näitä tämmöisiä teematermejä, niin oppimaan oppiminenhan oli vähän aikaa sitten tämmöinen teematermi, ja se onkin hirveän tärkeä. Sehän yksinkertaisesti tarkoittaa sitä vain, että peruskoulun aikana täytyy oppia ne tietynlaiset perusstrategiat. Kuinka minä jaottelen opeteltavan aineiston, kuinka minä etsin sieltä tärkeät kohdat ja kuinka minä kontrolloin itseltäni sen, että minä osaan. Tämä on oppimaan oppimista. Ja meillä on sellaisia temperamenttirakenteita lapsilla, joita saa vääntää ihan tosissaan toiseen suuntaan, niin että tämä oppimaan oppiminen tapahtuisi. Koska joillekin lapsille on luontevaa tehdä 5 asiaa yhtä aikaa, keskeyttää koko aika, lähteä jonnekin muualle, tehdä väsyneenä töitä, jolloin heitä opetetaan, että millä tavalla työskennellään järkevästi. Ja tämä on hyvin vaikeaa silloin, jos me ei niin kuin tätä oivalleta ja lähdetä tätä ohjaamaan, jos me vain ajatellaan, että jokainen oppilas saa työskennellä omalla tavallaan. Tähän liittyy se semmoinen vaara, että me tietyillä lapsilla vahvistamme heidän huonoja työskentelytapojansa. Ja se ei olekaan niin positiivinen kuin millä tavalla se nähdään. Et voi olla, että juuri se tapa, joka vaikuttaa heille luontevalta ja jota he mahdollisesti saavat tehdä, jos se varianssi, mitä oppilas saa tehdä, on äärimmäisen suuri ja äärimmäisen yksilöllinen, niin on vaara, että se vahvistaa joidenkin oppilaiden virheellisiä oppimistapoja. No nyt mä mainitsin kolmantena tämmöisenä näiden henkilöiden, tutkijoiden nostamana ongelmakohtana esille tämän problem-based learning. Nythän meillä on ollut tämmöinen hyvinkin kiivas, sanotaan 10 vuotta sitten, oli hyvinkin kiivas keskustelu, että minkälaista opetuksen täytyy olla. Ja mä toistan nyt semmoisen keskeisen eron, että tämmöinen instruktionaalinen ohjaus, niin sen peruselementit on se, että opiskelujen varhaisvaiheessa opiskelijalle täydellisesti selitetään ne käsitteet, mitä se opiskelu vaatii, ja ne proseduurit, joihin se oppimiseen vaaditaan,
Ja sitten se oppimistrategia, millä edetään, niin se on tämän kognitiivisen, puhutaan kognitiivisesta arkkitehtuurista, sen mukainen. Ja millä tavalla se on sen mukainen? Eräs tämmöinen perusmääritelmä on se, että oppiminen on muutosta pitkäkestoisessa muistissa. Et ennen, niin kauan kuin pitkäkestoisessa muistissa ei tapahdu muutosta, oppimista ei ole tapahtunut. Mainitsin tuossa äsken tämän tämmöisen verbaalisen taistelun ja niin kuin verbaalisten mielikuvien luomisen, niin miten me kutsumme? Mehän kutsumme tällä hetkellä tätä, että kaadetaan kannulla tietoa päähän ja sitten se oksennetaan ulos. Te olette varmaan kuulleet tämän monta kertaa. Ja tällä nyt viitataan sitten tähän, että ohjataan ja perusteellisesti selitetään, mitä on. Ja tälle tuli sitten tämmöinen niin sanottu minimaalisesti, no sen pitäisi lukea minimaalisesti ohjattu oppiminen, josta käytetään tämmöisiä nimitystä kuin discovery learning, problem-based learning ja konstruktiivinen oppiminen. Ja silloin siinä ideana on, että oppilaat, niin tiedätte hyvin, lähtee ongelmalähtöisesti liikkeelle ja lähtee etsimään itse tietoa ja lähtee rakentamaan sitten ratkaisemaan ongelmia ja lähtee hakemaan tietoa. Ja tällä opiskelutavalla on jostain syystä äärimmäisen korkea face-validiteetti, siis niin kuin tämmöinen näennäisvaliditeetti ja usko siihen. Mutta mitä sanovat tutkimustulokset? Toinen näistä kirjoituksista, mihin tuossa aluksi viittasin, niin on koonnut 118 tutkimusta. Suomessa näitä tutkimuksia ei ole, koska on hirveän vaikea, koska ei meillä ole sellaista tilannetta, että me voisimme verrata näitä. Kun me olemme siirtyneet toisenlaiseen systeemiin ja jossakin käytetään, ei meillä ole sellaista tilannetta, mutta kuitenkin tämmöisiä vertailututkimuksia on ja se, mitä näistä tutkimuksista tulee tuloksena, niin se ei vastaa sitä tavattoman korkeaa hypetystä, mikä tällä oppimistavalla on. Ja minkä takia? Ja jälleen on näin, että se sopii joihinkin asioihin ja ennen kaikkea se sopii vasta silloin, kun tietomäärä on riittävän suuri. Se sopii väitöskirjan tekijälle. Mutta ei se sovi peruskouluun. Silloin kun käsitteet on hallussa, se strategia on hallussa ja sitä kautta opiskelija itse tietää sen, miten hän lähtee sitä tietoa viemään. Miksi tämä ei sovi? On kaksi asiaa. Toinen on se, että se sivuuttaa ihmisen kognitiivisen arkkitehtuurin. Siitä on niin pitkä selostus tuossa viittaamassani tuossa katsauksessa, että jätän sen tässä syrjään. Ja toinen on se, että se kuormittaa työmuistia. Työmuisti joutuu sellaiselle koetukselle, että se työmuisti ei sitä kestä, koska työmuistin toiminta on aika rajoittunutta. Työmuisti ei hirveän paljon pysty sullomaan itsensä, kun sieltä alkaa hävitä materiaalia pois. Ja eikä tapahdukaan sitä, että työmuisti siirtyy pitkäkestoiseen muistiin ja sitten siellä tapahtuu muutoksia. Ja nyt me tiedämme tällä hetkellä aivokuvantamisen ja tutkimuksen ansiosta niin paljon enemmän työmuistin ja muistin toiminnasta, että me olemme ihan eri tilanteessa kuin esimerkiksi 2002, puhumattakaan 90-luvusta. Ihan viimeaikaiset tutkimukset ovat tuoneet meille niin paljon tietoa siitä tämän työmuistin toiminnasta ja pitkäkestoisen muistin toiminnasta ja niiden yhteydestä oppimiseen, jolloin ne päätökset siitä, että milloin on problem-based learning, ne on perustuvat sen aikaiseen tietoon työmuistista, eivätkä ole enää tällä hetkellä kaiken kaikkiaan joka asiassa adekvaatteja. Lyhyesti opiskelija sanotaan, näin tutkimuksissa. Mä oon suoraan, nimittäin kun mä tulin sieltä New Yorkista, niin mä kirjoitin sitten kolumnin tästä lääkärilehteen. Ja ilmeisesti sillä tiedolla oli kysyntää, koska se viikon aikana ladattiin 5000 kertaa. Että jotain siinä sitten tässä kongressissa, mitä mukana niin toin sitä tietoa, niin tällä keskustelulla oli merkitystä. Ja nyt haluan korostaa sitä, että ei tämä ole sen enempää totuus, viimeinen totuus kuin mikään muukaan. Vaan tämä on sitä normaalia tieteellistä keskustelua, että tätä ei voi ohittaa, koska se on ollut mulle semmoinen hämmästys, kun olin kertonut, että tätäkin on olemassa. Niin semmoinen ajattelu, että se voitaisiin niin kuin ohittaa kokonaan ja lähteä vaan tarkastelemaan esimerkiksi positiivisia ja vakuuttavia tuloksia.
No, tutkimustulokset osoittavat aika alakuloisesti, että opiskelija, joka liian varhain on lähtenyt tämmöiseen liian vähän minimaalisesti ohjattuun problem-based opetukseen, jossa hänellä ei ole rakentunut tämmöistä käsitteiden hierarkiaa ja asioiden ymmärtämisen hierarkiaa, niin tämmöiset opiskelijat eivät ole kriittisiä ongelmanratkaisussa, he eivät ole uuden tuottajia, he eivät osaa valikoida, arvioida, eivätkä prosessoida tietoa, vaan he ovat vain passiivisia tiedon etsijöitä erilaisista tietokannoista. Ja tutkimus, tämä meta-analyysi sanoi sitten lopulta näin, että joissakin asioissa problem-based on erittäin hyvä. Monta kertaa se yhdistää, tuo yhteisöllisyyttä tutkimusryhmään esimerkiksi, lisää todella opiskeluviihtyvyyttä, mutta missään asiassa se ei ollut tilastollisesti merkitsevästi parempi kuin tämmöinen perinteinen ohjaus, jossa valmiiksi annetaan käsitteet, peruskäsitteet ja sitten sen olemassa olevan tiedon rakenteet opiskelijalle ja sitten hän lähtee viemään sitä eteenpäin. Mikä oli mielenkiintoista, niin nämä tutkijat kaikkein eniten tätä problem-based ja sen eroja on tutkittu lääketieteessä. Ja kymmeniä tutkimuksia oli nimenomaan omaan lääketieteen opiskelijoita koskevia, ja myöskin monet nämä tutkijat kritisoivat erityisesti lääketieteessä tämän liian varhain tulevan tämän tyyppisen opetuksen käyttöönottoa, koska ei sanota tällä tavalla, että opiskelijat opiskelijoilla oli vaikeuksia ymmärtää sillä tavoin asioiden perusmekanismeja, fysiologisia, immunologisia ja niin edelleen, perusmekanismeja, niin että he osasivat niiden perusmekanismien avulla siirtää sitä tietoa asiasta toiseen ja tapauksesta toiseen. Että he osasivat ratkaista niin kuin yhden ongelman hirveän hyvin, mutta he olivat huonompia sitten siinä niin kuin semmoisen perusasioiden ymmärtämisessä ja tiedon siirtämisessä. Ei ole tarkoitukseni sanoa, että tietokone pilaa lapset. Ei se pilaa. Ei ole tarkoitukseni sanoa, että palataan kivitauluihin. Tietotekniikka on tullut, se on tullut joka tapauksessa. Ja miksi me emme käyttäisi sitä kaikkien parhaalla mahdollisella tavalla hyväkseni? Mutta tarkoitukseni on sanoa, että kun me olemme tutkijayhteisö ja kun me olemme tiedeyhteisö, niin eikö meidän tulisi käyttää siinä meidän perusasiassamme opetuksessa ennen kaikkea kaikki se tutkimukseen pohjaava tieto hyväksemme. Tämä on se kysymykseni ilman minkäänlaista tunteenomaista suhtautumista tietokoneeseen, huolimatta siitä, että ne ovat joskus aika raivostuttavia. Kiitos. Kiitos vaikuttavasta ja vakuuttavasta esityksestä. Vielä on yksi esitys tähän kokonaisuuteen liittyen, eli Jani Mäntysaari on siis Suomen opiskelijakuntien liiton Samokin hallituksen jäsen ja tietojen käsittelyn opiskelija, joka on aktiivi ollut opiskelijakunnassa useita vuosia. Hyvää iltapäivää vaan munkin puolestani. Jos nyt lähdetään miettimään tähän alkuun, että missä internet oli ensimmäisenä Suomessa. Kyllä, se oli korkeakouluissa. Ja siitä on vierähtänyt toki jokunen tovi. Ja nyt ei voida enää sanoa, että ollaan korkeakouluissa muutoksen vetureita tämän digitalisaation kanssa. Saati sitten siellä eturintamassa. Et sen sijaan, että oltaisiin proaktiivisia ja luota sitten sitä uutta, niin reagoidaan yhä enenemisväärin siihen ympäröivän maailman muutoksiin ja siellä jo tapahtuneeseen. Ja myös opetusmenetelmät on aika pitkälti samoja kuin 375 vuotta sitten siellä Turun Akatemian ensimmäisillä luennoilla. Yksi puhuu ja muut kuuntelee, mitä tapahtuu tässä para-aikaa. Ja digitalisaatio, siitä on puhuttu tässä viime vuosina paljon, sen ympärillä on paljon pöhinää. Ja se on eräällä tapaa tämän päivän megatrendi. Kuitenkin
se on paikotellen hyvin negatiivista se keskustelu, tai ainakin negatiivissävytteistä. Et puhutaan siitä, että digitalisaatio tulee ja vie meidät kaikilta työpaikat ja lopettaa sen sosiaalisen kanssakäymisen. Ja nyt kun ruokaakin saa tilattua kotiin puhelimella, niin ei tarvitse kaupassakaan enää käydä, niin ollaan sitten vaan kotona verhot visusti kiinni. Ja jotenkin tämä asenne heijastuu myös sitten tähän, että useissa kansainvälisissä vertailuissa, esimerkiksi tuossa digibarometrissa, joka tuolla nyt tuoreempana on, niin on todeta, että Suomessa on parhaat edellytykset digitalisaatiolle. Meillä on korkeita osaamista, meillä on toimivaa infraa ja se on myös laadukasta se infra. Mutta se, missä mättää, on se käyttöönotto ja toteutus. Esimerkiksi tuossa nyt näkee, että Suomi on siellä kärjessä edellytyksissä, mutta vasta viidentenä käytössä. Tämä on siis julkisen sektorin kaikki digipalvelut. Ja mä en nyt kuitenkaan tarkoita sitä, että täytyisi suhtautua digitalisaatioon välttämättä semmoisella hypellä, kun tietyt tahot suhtautuu, koska digitalisaatio ei ole niin mustavalkoinen asia. Siinä on hyvät ja huonot puolensa, valtavia mahdollisuuksia, mutta myös hurjia uhkia. Ja parhaimmillaan digitalisaatio voi sujuvoittaa arkea ja säästää aikaa, kun saadaan ne mekaaniset tehtävät automatisoituun ja pystytään vapauttamaan se meidän kapasiteetti siihen ajatteluun ja luovaan työhön. Ja sitten taas vaakakupin toisella puolella painaa tietoturva, yksityisyys, kyberuhat ja muut riskit. Mutta nyt kuitenkin vähän konkreettisempiin ajatuksiin. Näin välttämättä ole kaikki mitenkään pyörän uudelleen keksimistä, mutta miksi tarviskaan? Tärkeintä on se, että jos on hyviä käytänteitä, ne levitetään sitten mahdollisimman laajalle ja jatkojalostetaan. Me ollaan Samokissa pohdittu tänä vuonna erilaisia tavoitteita digitalisaation osalta. Ja ollaan laadittu tämmöistä niin sanottua digipaperia, ja se on jaettu niin kuin kolmeen osioon, jotka on sitten hakeutuminen, opetus ja palvelut. Ja hakeutumisen osalta tavoitteena olisi, että olisi tämmöinen kaikkien korkeakoulujen yhteinen verkko-opintotarjotin, joka olisi suunnattu toisen asteen opiskelijoille, oli sitten lukiossa tai ammatillisella puolella, ja voisi sitten suorittaa sieltä, riippumatta siitä, että millä paikkakunnalla se toisen asteen oppilaitos on, niin minkä tahansa suomalaisen korkeakoulun opintoja jo toisen asteen aikana, ja sitten hyväksi lukea ne tutkintoonsa, kun pääsee korkeakouluun. Tämä sujuvoittaa sitten sitä siirtymävaihetta toiselta asteelta korkea-asteelle. Ja nähdään myös, että nämä Helsingin yliopiston ainakin tietojen käsittelyssä käyttämät MOOCit valintamenetelmänä pitäisi ottaa myös laajamittaisemmin käyttöön, koska niillä pystytään mittaamaan sitä hakijan pidemmän aikavälin sitoutumista, motivaatiota ja soveltuvuutta. Ja sen MOOCin kautta opiskelija saa myös realistisen kuvan siitä, että mitä se ala on ja mitä sisältöä hän tulee sitten opiskelemaan. Ja kun hän pääsee sisälle, hän voi myös sitten sen kurssin ahotoida tutkintoonsa. Pitää kuitenkin muistaa semmoinen, mitä ei välttämättä usein mainita, että ne MOOCit ei ole halpoja toteuttaa, jolloin tässäkin esimerkiksi alakohtainen yhteistyö voisi olla ratkaisu. Ja ylipäänsä valintakokeiden sähköistäminen, sähköistä ylioppilaskokeista saadun kokemuksen pohjalta. Ja tämä myös sitten toki mahdollistaa sen, että valintakokeen voi suorittaa siellä missä tahansa toimipisteestä alasta riippumatta. Tosiaan se digiloikka ei tule pelkällä opettajien koulutuksella, mikä on todettu tuossa Jyväskylän ammattikorkeakoulun hankkeessa, tutkimushankkeessa. Ja
tuosta on Ylen uutinen siitä. Siinä oli se, että se johtaminen on yksi keskeisimpiä asioita siinä. Mutta kuitenkin se opettajan koulutus on yksi avainroolissa oleva tekijä. Ja opettajan koulutuksessa pitäisikin sisällyttää koulutusteknologian opetusta pakollisena osana. Ja myös sit korkeakoulujen tietohallinnon rooli pitäisi uudistaa sitä opetusta enemmän tukevaksi siten, että opettajalla on riittävästi tukea saatavilla sen teknologian hyödyntämisessä. Ja myös, että opettajille tarjotaan säännöllistä koulutusta sit myös valmistumisen jälkeen. Ja just ratkaistaan se johtajuuskysymys sillä, että johtajuus ja vastuut on määritelty selkeästi. Ja myös sitten tuolta Sipilän hallitusohjelmasta löytyvä kokeilukulttuuri, sitä pitäisi jalkauttaa. Ja erityisesti tämmöisiä innovatiivisia kokeiluja puettavassa teknologiassa, esineiden internetissä, big datassa, 3D-tulostuksessa ja kaikkea muuta, mitä teknologian kehitys mahdollistaa. Ja se, että jos tehdään digitaalisia opetusmateriaaleja, ne ei ole pelkästään ne kirjat käännettynä PDF-muotoon, vaan ne olisi interaktiivisia ja tarjoaisi sitten opiskelijalle taitotason kehittyessä yhä enemmän ja enemmän haastetta. Erilaisia oppimispelejä ja simulaatioita voisi hyödyntää monimuotoisesti osana opetusta. Ja tietenkin myös sitten opiskelijoiden jo luontaisesti käyttämiä digitaalisia välineitä, kuten esimerkiksi sosiaalisen median palveluita. Ja siinä, missä opintojakson selosteessa luetellaan jo nyt kaikki materiaalit ja kirjallisuus, jota opintojaksolla käytetään, niin voisi kertoa siinä myös sitten opintojaksolla käytettävät sovellukset ja järjestelmät, jotta opiskelija voi ne hankkia tai ladata jo etukäteen ja tutustua niihin, jotta hän osaa sitten niitä käyttää opintojakson alkaessa. Tästä on ollut paljon, tai huomannut, kun olin verkko-opetuksen parissa harjoitteluni, niin opetushenkilöstöllä ainakin silloin ei ollut mahdollisuutta käyttää työaikaa noihin opetusmateriaalin laatimiseen ja oppimisympäristöjen kehittämiseen tai perehtymiseen, vaan se oli sitten jostain muusta aina pois. Tähän pitäisi kuitenkin saada varattua resurssi. Ja avoimuutta ja jakamista ja sitä jakamisen kulttuuria pitäisi saada laajemmalti korkeakouluihin, jotta eri alojen opettajat laatisivat yhdessä niitä materiaaleja ja hyviä materiaaleja jaettaisiin siinä, missä hyviä käytänteitäkin. Ja näin ollen sitten pitäisi myös tekijäoikeuslainsäädäntöä selkeyttää opetuksen osalta. Se on aika, vaikka siitä on hyviä koulutuksia eri tahojen järjestäminen, se on kuitenkin aikamoinen viidakko yksittäiselle opettajalle. Ja tähän sitten taas liittyy tämä valtakunnallinen verkko-opetuskattaus siihen, että lisätään sitä verkko-opetusta ja näin ollen myös vierailevia luennoitsijoita eri puolilta maailmaa on helpompi järjestää. Ja täytyy myös varmistaa se, vaikka sitten erilaiset muut järjestelmät poistuukin, niin varmistaa se joustava mahdollisuus suorittaa opintoja kaikista korkeakouluista ilman byrokratiaa. Myös kansainvälisesti. Onko sitten loppujen lopuksi tämä se tulevaisuus? Tuskinpa, koska pitää huomioida, että oppijoita on erilaisia ja on sellaisia aloja, mitä ei pysty toteuttamaan kokonaan verkossa. En ainakaan itse menisi niin kuin verkossa opetetun kirurgin leikattavaksi. Ja näin ollen siis täytyy turvata myös se kontaktiopetuksen asema ja kehittää sitä opetusta rintarinnan reaali- ja digimaailmassa, koska digitaaliset on yksin ei ole avain onneen.
Ja pitää huomioida myös se, että vaikka puhutaan diginatiiveista, niin joo, he osaa kyllä pelata, etsiä tietoa verkosta ja käyttää sosiaalisen median palveluita, mutta he on kyllä aika avuttomia semmoisten niin kuin työelämässä käytettävien järjestelmien ja ihan jopa perussähköpostin kanssa. Joten pitää huomioida ne lähtötasot ja erilaiset tietotekniset valmiudet. Ja kun ensi vuonna tulee perusopetuksen opetussuunnitelmaan ohjelmointi, niin siihen pitää reagoida myös korkeakouluissa, vaikka he tulevat vasta noin 12 vuoden kuluttua korkeakouluihin, mutta muutos on kuitenkin hidas prosessi, kuten me kaikki tiedetään. Ja näin sitten integroidaan kunkin alan digitaaliset perustaidot jokaisen alan opetussuunnitelmaan. Ja sitten tietysti näin kehitetään niitä oppimisympäristöjä ja digitaalisia materiaaleja, niin luodaan ne yhteiset standardit tai sitten hyödynnetään jo olemassa olevia, kuten tätä EduCloud Alliancea. Mahdollisimman paljon pitäisi käyttää samoja järjestelmiä, mitä käytetään työelämässä, mutta kuitenkin pyritään suosimaan avointa lähdekoodia, jotta olisi mahdollisimman vähän lisenssejä, jolloin sitten säästetään kustannuksissa ja opiskelijoilla on myös sitten mahdollisuus hankkia itse niitä avoimen lähdekoodin vaihtoehtoja ja kehittää niitä sitten vaikka eteenpäin. Ja kolmas auditointikierros on tulossa ja sitä on nyt suunniteltu ja siellä on todettu sitä tarvetta siihen digitalisaation, digitalisoitumisen arviointiin. Me nähdään se myös hyvänä, että siellä kolman auditointikierroksen yhteydessä tai samoihin aikoihin arvioitaisiin myös sitä korkeakoulujen digitalisaatiota. Ja me nähtäisiin, että nämä digiosaaminen ja digitaaliset järjestelmät, digimateriaalit ja koulutusteknologia valjastettaisiin suomalaisen koulutusviennin kärkituotteiksi. Aika paljon opiskelijan ja myös opetushenkilöstön pitää muistaa erilaisia käyttäjätunnussalasanayhdistelmiä, että pääsee tekemään ihan niitä perusasioitakin. Aika usein se on semmoinen niin kuin 3-4 vähintään eri järjestelmää, mitä on käytössä. Niin pitäisi yhdistää ja yhtenäistää niitä järjestelmiä tai koota ne jopa samaan palveluun. Mikäli tämä ei ole mahdollista, niin sitten pitäisi mahdollistaa se yhdellä tunnuksella kirjautuminen kaikkiin järjestelmiin. Ja se on, mikä on olennaista, ihmisillä on nykyään monia mobiililaitteita, niin nähdään koko maailma oppimisympäristönä, jolloin sitten siihen dataan pitää päästä käsiksi millä laitteella tahansa, missään ja milloin tahansa. Jos opiskelijalla ei ole varaa tai muuten mahdollisuutta omistaa laitetta, niin hänelle tulee tarjota lainalaitteita. Ja koska tosiaan tässä nyt tuli se, että varsinkin pääkaupunkiseudulla opiskelijat on paljon töissä tai opiskelija voi olla perhettä tai muuten, niin jokaisessa korkeakoulun toimipisteessä se olisi olevan tenttiakvaario, jolloin sitten pystyisi suorittamaan opintoja joustavasti. Ja myös sitten se, että kampuksilla on riittävä infra, ihan niin kuin jo pelkästään pistorasioiden ja riittävän kattavan wifin muodossa. Koska data- ja käyttäjämäärät kasvaa, niin niiden pitäisi seurata sitten perässä. Ja sitten tämmöinen niin kuin aika kunnianhimoinen tavoite olisi tämmöinen korkeakoulujen yhtenäinen e-kirjasto. Ja siitä tukemaan sitten se e-kirjojen arvonlisäverotuksen keventäminen, joka lisää sitten e-kirjojen määrää. Kuitenkin niin, että sitten joo. Ja korkeakouluilla on aika kattavat tietovarannot opiskelijoista ja opetuksesta, niin näitä varantoja voisi hyödyttää esimerkiksi varhaisessa puuttumisessa ja uraohjauksessa kuitenkin niin, että turvataan se yksilön suojan
vaarantumattomuus kaikessa toiminnassa. Ja tietenkin verkon myötä on pääsy kaikkeen mahdolliseen tietoon. Osa on vähän enemmän validia, osa vähän vähemmän validia. Näin ollen pitäisi sitä lähdekritiikkiä, lähdekriittisyyttä opettaa huomattavasti nykyistä enemmän, koska se olemassa oleva tieto kasvaa päivittäin, jolloin sitten se lähdekriittisyyden merkitys kasvaa päivittäin. Ja menettelytapoja ja menettelyohjeita, prosesseja pitäisi päivittää vastaamaan digitalisaatiokehitystä. Kiitos. Näin, kiitoksia Jani. Tässä on aikaa joihinkin kysymyksiin. Esitykset olivat tosiaankin mielenkiintoisia ja näkökulmat oli tarkoituksella valittu niin, että meillä olisi tavallaan niin kuin toi Aalto-yliopiston ikään kuin organisaation näkökulma, joka on toki niin kuin rikas monin tavoin, mutta sitten myöskin tämä opetuksen oppimisen näkökulma, jota Jaakko Kurhila edusti. Ja sitten toi Jani Mäntysaaren näkökulma, joka oli tavallaan opiskelijanäkökulma, mutta laaja toki sellaisenaan. Ja sitten nämä kriittiset näkemykset peruskäsitteisiin tällä alueella, jota Liisa Keltikangas-Järvinen ansiokkaasti esitti. Kysymyksiä puhujille tässä vaiheessa. Ole hyvä. Kiitoksia Heikki Koponen Syllistä. Ehkä erityisesti tässä esitän kysymykseni Tuijalle. Näitä Tuijan jälkeen seuranneita puheenvuoroja vähän tässä jotenkin pyrkien yhdistelemään. Eli mitä mä ehkä itse hahmottaisin tämän kokonaiskuvan tässä on se, että niin kuin tuolla toi jossain twiitissäkin lukee, että tuossa kolmannessa ylhäältä tuolla, että niin kuin maailma digitalisoituu ja sitten koulutuksen ja oppimisen täytyy jollain tavalla mukautua siihen. Nämä sitten professori Keltikangas-Järvisen tuomat reunaehdot ikään kuin huomioiden. Niin kysymykseni sitten kuuluu, että käydäänkö yliopistoissa itse asiassa tällä hetkellä oikeasta näkökulmasta koko digitaalisuuskeskustelua, kun ehkä se suurimmat keskustelut, mitä me käydään, on nimenomaan tämmöiseen menetelmäkehitykseen liittyen ja siihen, että miten voidaan meidän niin kuin oppimisjärjestelmiä ja systeemejä kehittää yliopistojen sisällä. Et pitäisikö meidän ottaa vähän semmoinen laajempi katsantokanta tähän asiaan ja miettiä, että miten niin kuin, millaisia valmiuksia ylipäänsä pitäisi tulevaisuudessa olla ja soveltuuko tämmöinen nykymallinen tutkintorakenne esimerkiksi siihen pitkällä aikavälillä tarkasteltuna. Siinä oli myöskin kysymys Rexit-digitaalisuuden johtaminen ja paljon kysymysmerkkejä, että mitä se mahtaa tarkoittaa. Mutta oliko tämä Janille osoitettu kysymys? Vai siis kenelle? Joo. Niin. Sori, siis puhuttiin Tuijalle, eli kysymys on osoitettu. Niin Tuijalle, okei. Okay. Joo, hyvä kysymys. Mä sanoisin, että mä olen Liisa Keltikankaan kanssa aivan samaa mieltä siitä, että ihmisen aivot ei ole muuttunut. Ihminen oppii edelleenkin vain keskittymällä johonkin ja tekemällä sitä pitkäjänteisesti, varsinkin silloin, kun asiat on monimutkaisia ja hankalia. Mutta mun mielestä meidän täytyy niinku katsoa sitä, että mikä on se lisäarvo, minkä yliopistomaailmaan tuo. Millä me perustelemme korkeakoulujen olemassaoloa tänä päivänä. Me emme voi perustella, ennen vanhaan se oli helppoa, se oli se paikka, jossa tieto oli ja asui. Oli pakko tulla yliopistoon saadakseen tietää. Nyt se kaikki informaatio on saatavilla, se on netissä, ota Google, katso sieltä. Kaikki tieto on saatavilla, mitä yliopiston täytyy tuoda tähän kuvaan, on joku lisäarvo sille prosessille, jonka ihminen voi tehdä googlaamalla. Eli se on se tiedon jakaminen, siitä keskusteleminen ja oppiminen, yhteistyön, keskustelun ja vuorovaikutuksen kautta. Se on nykyaikainen yliopiston tehtävä. Ja silloin se kyllä muuttaa sitä, että miten yliopisto sitä tietoa tarjoaa, että se ei välttämättä enää ole se lähtökohta, että sinne luennolle tullaan oppimaan, vaan sinne luennolle tullaan ehkä sen jälkeen, kun on katsottu se online-luento ja tullaan keskustelemaan siitä, mitä tämä merkitsee jossakin toisessa kontekstissa, tai mitä tämä merkitsee minulle, miten tämä liittyy siihen, mitä olen muuta oppinut.
Eli siinä mielessä mun mielestä meidän todellakin täytyy katsoa tätä siinä isossa kuvassa, mikä on se meidän tulevaisuuden olemassaolon oikeutus, mistä me saadaan ne hyvät lahjakkaat opiskelijat tulemaan sinne yliopistokampukselle päivittäin. Miksi he sen tekisivät? Niin siinä on mun mielestä se avainkysymys. Haluatko Liisa täydentää tähän? Minusta tässä oli ihan oleelliset asiat sanottu. Olen ihan samaa mieltä, niin kuin tuossa halusin korostaa, että totta kai me mietimme kuumeisesti, että mikä on se lisäetu, mikä tietotekniikassa tulee. Ja toisaalta meidän on lähdettävä siitä, että ihmisen täytyy osata tällä hetkellä tietotekniikkaa, että koska se on joka paikassa. Mutta juuri tämä, että kun aivot eivät ole muuttuneet, niin mikä on se marssijärjestys? Että keksimmekö me ihmiselle ominaisuuksia, että hän sopii tietotekniikkaan, vai teemmekö me sillä tavalla, että me mietimme, kuinka tietotekniikka tuo just tämän lisäarvon. Tämä oli minusta hirveän hyvä esimerkki tämä, että yliopiston rooli tulee juuri näin muuttumaan, että ne peruskäsitteet, jotka täytyy osata, joita opiskelija ei välttämättä osaa laittaa oikeaan kontekstiin ja arvioida, niin ne täytyy hänellä olla, mutta sitten sen jälkeen nimenomaan yliopiston rooli tulee olemaan juuri semmoista tiedon syventämistä, keskustelemista ja pohtimista, eikä enää välttämättä semmoisia niin kuin sillä tavalla perustiedon jakamista. No sitten tämä kysymys, että keskustellaanko yliopistossa tietotekniikasta ja sitten juuri näistä oppimista? No ei yhtään. Ainoa keskustelu, mikä käydään, on juuri tämä, että minkälaisia koneita ja kuinka saadaan nämä ohjelmat yhteen sopiviksi. Kun yksi lääkekeskus käyttää tätä ja toinen yksi käyttää tätä, niin miten saadaan nämä yhteen sopiviksi. Mutta juuri tämän takia minuun teki niin suuren vaikutuksen tämä kongressi täällä New Yorkissa, kun vasta siellä tajusin, kuinka kuuma debatti tämä on ja mitä asioita tulee ottaa huomioon. En ollut kuullut tällaista keskustelua Suomessa koskaan. Kiitos. Joo, siellä on kysymys. Hei, mä oon Marita Aho, Elinkeinoelämän keskusliitosta, ja mä olisin kompannut tuon Tauno Kekäleen twiittiä tuolla, että on ymmärrettävä, mitä tämä digitalisaatio on, miten meidän maailma muuttuu, miten työ muuttuu, miten osaamistarpeet muuttuvat, ja toki varmasti myöskin oppimisympäristöt ja oppimisen tavat. Ja olisin mainostanut tätä meidän sivulla olevaa esiselvitystä, Digitalous ja korkeakoulutus, käykää katsomassa. Me käynnistettiin 5 ammatin näkökulmasta osaamistarpeiden luotaus ja haluttaisiin ja nähtäisiin kovin tarpeelliseksi, että sen tyyppistä tarkastelua jatkettaisiin myöskin. Kiitoksia. Joo, siellä takana, ole hyvä. Karle Hämeri, olen Helsingin yliopistosta ja professori Liitosta. Mä uskon, että digitalisaatiota ainakin sillä tavalla, kun mä sen ymmärrän, niin varmaan kaikki yliopiston tutkijat, opettajat tekevät koko ajan. Mutta nyt sitten, kun täällä ministeri olisi tietysti saanut olla paikalla vähän kuulemassa ja vastaamassa, mutta et kun hallitus toivoo tämmöistä niin kuin digiloikkaa, että me nyt siirryttäisiin kokonaan jollekin toisen tyyppiselle tasolle tässä digitalisaatiossa, varmaan niin kuin nämä äskeiset puheenvuorot huomioon ottaen, niin mulla herää vaan kysymys, että niin kuin milläköhän resursseilla me nämä tehdään, että tässä ainakin olen havaitsevina niin semmoisen sivujuonteen, että me odotetaan ikään kuin resurssisäästöjä tämmöisestä digitalisoinnista. Ja mä itse kuvittelisin, että hyvin tehtynä ainakin alkuvaiheessa se tuo lähinnä lisäkuluja sen materiaalin niin kuin järkevä tuottaminen. Että ei ole varsinaisesti kysymys kenellekään, vaan tämmöinen kommentti. Kommentoin silti. Eli opettajien digiloikastahan on puhuttu erityisesti, ja se liittyy silloin tähän nimenomaan tämän kärkihanke 1 pakettiin, mikä on ollut esillä. Eli että siellä on se 35 miljoonaa tähän peruskoulun opettajien digiloikkaan, joka pitää sisällään aika monta elementtiä, jotka liittyy myöskin sitten kouluttamiseen, täydennyskouluttamiseen ja ympäristöjen kehittämiseen, materiaalipuolen takaamiseen ja lähinnä näin. Näin tässä yhteydessä digiloikasta. Vielä, joo, ole hyvä. Elikkä Jouko Paas.
Jouko Paaso, Oulun ammattikorkeakoulu, niin onhan tämä valtava muutos. Mä muistan omaa yliopistossa opiskelin sähkötekniikkaa, niin mikä mielikuva siitä oli, niin rannekipienä kopioitiinko joku luennoitsija semmoiselle kalvorullalle, ja sopivaa tahtia pyöritti sitä, niin kopioitiin sitä, niin oli se varsinainen pedagoginen tilaisuus. Niin jos ajattelee, että mikä nykyään on ja mikä tieto verkosta löydettävissä, tähän on siis opettajille aivan valtavaa haaste ja yliopistoluennoinnille ynnä muulle, että se oppimisen mahdollisuus on paljon parempi, mutta se tarkoittaa, että koko prosessi pitäisi pystyä niin kuin uudistamaan sille opettajille. Todella iso haaste, mutta digitalisaatio on valtava lisäarvo, minkä se voi tuoda, ja valtava uusi mahdollisuus siihen oppimiseen. Mutta se pitää myös ymmärtää, että se lähiopetustilanne edelleenkin pitäisi käyttää täysimääräisesti hyväksi. Eli sehän on aivan kulla-arvoinen tilaisuus, kun saadaan, ja siinä voidaan auttaa sitä oppimista ja niistä solmukohdista eteenpäin. Että eihän sen merkitys vähene ollenkaan, mutta se vaan muuttuu tämä näin, ja opettajuus todella haastetaan rajusti. Joo, varmaan voi todeta niin, että sekä ammattikorkeakouluissa että yliopistoissa se on aika vahva tällainen niin kuin strateginen seikka myöskin, miten digitalisaatiota hyödynnetään. Ja liittyen sitten näihin huomisiin aiheisiin tarkemmin, niin tätä myöskin niin kuin toteutuksen tapaa ja muotojahan kysytään myöskin tässä ministeriölle toimitettavissa vastauksissa, joita sitten ikään kuin jalostetaan tässä neuvotteluprosessia varten ja neuvotteluprosessin edetessä myöskin. Mutta vielä olisi yhden kysymyksen paikka, jos kysymyksiä löytyy. Taitaa olla niin, että kysymykset on tälle päivälle kysytty. Kiitos oikein paljon näille esiintyjille vielä. Kiitos keskustelusta.